Tällä hetkellä mä oon matkalla Helsinkiin ja Tubeconiin. Tänä viikonloppuna huipentuu meidän Canonin kesälähettiläsyhteistyö, missä mä oon ollut mukana tämän kesän. Me ollaan saavuttu messukeskukselle. Täällä on vielä vähän Tubeconin lavasteiden rakentaminen vaiheessa, mutta me kierrellään ja vähän kurkitaan, että mitä täällä on. Meillä alkaa puolen tunnin päästä vasta se meidän palaveri, niin tässä on hyvin aikaa. Me käytiin äsken hakemassa meidän rannekkeet ja staff-passit ja kaikki. We are ready, vai mitä? Kyllä. Tässä on yksi kesälähettiläistä, Riina. Käykää seuraamassa. Mikä sun on IG? Riina Taskinen. Käykää seuraa. Me saatiin tämän kesälähettiläsyhteistyön kautta myös mahdollisuus tulostaa meidän kuvia. Niin täällä on mun kuvakansio. Näistä on ihan sairaan kivoja. Noin, nyt meidän päivä on pulkasta täältä. Me tuossa äsken palaveerattiin ja käytiin vähän läpi huomisia juttuja ja käytöstapoja ja saatiin kaikki tarvittavat tiedot, niin nyt lähdetään yöksi muualle ja tullaan sitten huomenna takaisin. Aika jees vai mitä? On. Jännää! So shimmy out, shimmy yeah. We could unwind if you just let me. Shimmy out, shimmy yeah. Bump it and grind, let's go all the way. Shimmy out, shimmy yeah. Drinks in the air. Mä otin äsken siis sieltä Pasilasta messukeskuksen vierestä junan tänne mun ekan yön majapaikkaan. Mä pääsen siis meidän sukulaisille yöksi, mikä oli tosi kiva, niin mun ei tarvitse turhaa vielä mennä tänään Tampereelle ja tulla huomenna aamulla heti takaisin. Tää oli oikein kiva. So, nyt mä täällä vielä kävelen ja yritän suunnistaa itteni oikeaan paikkaan. Mutta tsemppiä päivää. Kiitos. Hei hei. Heippa. Täällä ollaan. Tubecon on alkamassa. Tosiaan tässä on kyllä aamulla vielä vähän muita puuhia. Vasta 14.00 aukeaa ovet. Mut joo, kiva päivä tulossa. Vesipullojen täyttö. Vessasta tuli vaan lämmintä vettä, vaikka Riina kovasti yritti sitä fiksata. Mennään täältä kahvilasta hakemaan. Täällä on Canonin piste. Täysin valmiina. Täällä on ihan sairaan kiva tää selfie seinä, tommonen kylpyamme. Ja toisella puolella on tommosia toisenlaisia. Mun työvuoro alkaa siis vasta 17:30 tänään, kello on tällä hetkellä 12:30. Mutta täytyyhän tänne ajoista tulla jo hengailla ja pyöriin. Nyt meillä ei tosin ole vielä mitään hommaa täällä. 2:00 vasta aukeaa nää portit täällä, mutta nyt me ollaan kierrelty ja bongailtu kaikkia muita tubettajia ja pari fangirl-momenttia ja päivitelty somea ja sen sellaista, niin ei mitään ihmeellistä vielä. Päivä pulkassa. Kello on 9:00 ja me lähdetään vihdoin hotellihuoneelle. Onko ollut kiva päivä? On. Ihan mahtava. Mikä on ollut sun päivän paras hetki? Einon ja Aapelin keikka. Best. Laukut messiin, vihdoin päästään. Tää oli aika painava. Vihdoin päästään huoneeseen. Oli vähän pientä säätöä, mutta nyt selvis kaikki. Mihin suuntaan tää menee? Tonne. Meillä on nyt pieni haaste, koska mä en ehkä muista, että mikä meidän huone oli. Nyt mietitään täällä. Se oli 642, mutta tuo siis luki äsken, että semmoista huonetta ei mukaan olisi olemassakaan, mutta mä en usko. Mä en ole ihan varma, onko se tää, mutta katsotaan. No ei. Selvittiin huoneeseen, piti käydä respasta kysymässä, että mikä se oli, ja oli siis aivan väärin mun veikkaukset, mutta
Täällä ollaan. Mä voin nopeasti esitellä meidän hieno hotellihuone. Tästä tullaan sisään. Täällä on vessa. Näin. Sitten täällä näyttää tältä. Ja sit siellä on mun sänky ja Riina ja Riinan sänky ja sohva ja tällaista. Nyt me ihan pieni hetki levätään ja sit me käydään hakemaan vielä tai iltapalaa jostain ja sit nukkuun, koska huomennakin on pitkä päivä vielä. Iltapalan hakureissulla. Ensimmäinen päivä pulkassa. Nyt on syöty iltapala ja käyty suihkussa ja sit vaan unille. Alkaa olla jo ihan poikki ja jalat on aivan loppuja. Tuolla toi yksi on jo ihan unilla melkein. Ei muuta kuin hyvää yötä ja huomiseen. Hyvää yötä, Riina. Hyvää yötä. Hyvää huomenta. Nyt on vaihdettu päivävaatteet päälle. Ei tosin ole vielä valmistauduttu mitenkään, mutta nyt lähdetään ensin vielä aamupalalle. Mitä? Täällä taas. Toinen päivä alkamassa. Tää on nyt niinku ultimaatti herra. Tää alkais olla aika lailla purkissa tää homma. Vai mitä? Kyllä. Kyllä, nyt lähdetään hakemaan hotellit, laukut ja sitten lähdetään kotiin. Täällä puretaan jo ahkerasti. Oli ihan superkiva viikonloppu. Iso kiitos Canonille ja Ping Helsingille, että pääsin mukaan tähän koko projektiin. Ja varsinkin toi Tubecon oli ihan supersiisti kokemus. Mä oon ollut siellä kerran aiemmin, joskus tyylin tokalla kerralla, kun se on ikinä järjestetty. Ja nyt tällä kertaa me oltiin vielä NS töissä siellä, niin oli kyllä kiva erilainen kokemus. Kiitos kun katsoit tämän videon. Nähdään ensi kerralla.